Jumala, armo ja rauhaa. Varmaan olette kuulleet joskus, kun raamattutuntia aletaan pitää tai sen jälkeen, niin mainitaan, että aihe on niin laaja, että olemme vain raapaisseet vähän pintaa. Ja tämä aihe, josta nyt aion puhua, niin Jumalan armo, niin kuin tiedämme, niin jos mikään, niin se on laaja aihe. Ja todennäköisesti siitäkin tässä raamatutunnissa raapaistaan vaan pintaa, mutta toiveeni ja rukoukseni on, että joku saisi lohdutuksen ja rohkaisun tästä Jumalan sanasta, jota tuon esille. Ja jos lähdetään liikkeelle tämmöisestä Jumalan sanan paikasta, joka löytyy täältä Matteuksen evankeliumista, sieltä luvusta 22, luen sieltä jakeesta 1 eteenpäin. Jeesus rupesi taas puhumaan heille vertauksille ja sanoi, taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka laittoi häät pojallensa. Ja hän lähetti palvelijansa kutsumaan häihin kutsuvieraita, mutta nämä eivät tahtoneet tulla. Vielä hän lähetti toisia palvelijoita lausuen, sanokaa kutsutuille, katso, minä olen valmistanut ateriani, minun härkäni ja syöttelijäni ovat teurastetut ja kaikki on valmiina, tulkaa häihin. Mutta he eivät siitä välittäneet, vaan menivät pois, mikä pelloilleen ja mikä kaupoilleen. Ja toinen samaan aiheeseen löytyy tätä Luukas 14. Luen sen tähän samaan. Niin hän sanoi hänelle, eräs mies laittoi suuret illalliset ja kutsui monta. Ja illallisajan tullessa hän lähetti palvelijansa sanomaan kutsutuille, tulkaa, sillä kaikki on jo valmiina. Mutta he rupesivat kaikki järjestään estelemään. Ensimmäinen sanoi hänelle, minä ostin pellon ja minun täytyy lähteä sitä katsomaan. Pyydän sinua, pidä minut estettynä. Toinen sanoi, minä ostin 5 paria härkiä ja menen niitä koettelemaan. Pyydän sinua, pidä minut estettynä. Vielä toinen sanoi, minä otin vaimon ja sen tähden en voi tulla. Nyt jos mä kysyisin tässä salissa olevilta, että kuinka monelle tämä raamatun paikka on tuttu siinä mielessä, että kun olet kutsunut ihmisiä kokoukseen tai johonkin hengellisiin tilaisuuksiin, niin verrattain nopeaa sieltä tulee vastaus, että voi harmi, minulla on just sitä ja just tätä. Uskon, että aika monilla on se kokemus omassa elämässään, mutta nyt en aio puhua tästä aiheesta ollenkaan, vaan tämä raamatun paikka, kun luin sitä joku aika sitten, alkoi elämään minulle näistä muutamista sanoista, kun sanottiin, tulkaa, kaikki on valmiina. Koskaan aikaisemmin tämä raamatun paikka ei ole niin elänyt minulle kuin nyt, kun luin sitä. Yhtäkkiä nämä muutamat sanat, jotka Jeesus sanoi, tulkaa, kaikki on valmiina. Ja voi mikä valtava aarre se on, kun se aukeaa, ja rukoukseni on, että tänään se jollekin aukeaisi edes jossain määrin. Muistan, kun mäkin tulin uskoon, niin en muista, menikö siinä vuoden päivät ennen kuin synnistä alkoin ymmärtää yhtään mitään. En mä tiennyt, että mä oon syntinen ja saatika, että kuin syntinen tai mitä syntejä mä oon tehnyt. Mä lähdin vaan tälle tielle sen takia, että mä olin niin monenlaisella kaivalla ollut ja aina oli janoa ja kun kuulin tästä, niin lähdin tälle tielle ja varsinkaan tällainen aihe, että kaikki on valmiina, niin ei se hirveän paljon napannut. Me mentiin vaan nuorten kanssa ja laulettiin ja ihmeteltiin tätä uutta elämää. Ja
Ja vähän jos nyt käyttää sitä kielikuvaa, niin ainakin minulla, en tiedä, saattaa olla muullakin olla, että ei se nyt niin nuukaa, vaikkei kaikki ihan ole prikuuleen valmiina. Kyllähän me voidaan sitä itsekin sitten parannella ja laittaa ja saattaa sitä asiaa loppuun. Mä muistan, kun mä pääsin tuonne Kattilakosken tehtaalle valun putsariksi sinne valimoon, ja sieltä kutsuttiin sitten ne konepajan puolelle harjoittelemaan, ja sitten joku sorvarit, kun oli kova pakkanen, kun piti sieltä pihalta katkaista akseleista rautaa, niin kysyi, että jos mä haluaisin. No totta kai mä halusin. Ja mä muistan, kun mä kerrankin siellä leikkasin semmoilla ankarilla kaasupilleillä, ja ne haaveili vähän ja pani liian lähelle sen pillin, ja se räjähti, ja koko putket häipyi siitä mun kahvasta, ja mä ihmettelin, että mitä nyt oikein tapahtui. Ja sitten mä myös sain kokeilla vähän hitsata. Silloin ei ollut paljon mikkejä eikä tikkejä puikalla koitin, mutta kun se välillä tarttui niin lujaa kiinni, mä jätin sen siihen ja panin uuden ja kokeilin. Ja tunnin päässä oli niin kuin piikki sikaa täynnä, sitten ei tahtonut tulla mitään. Sitten mä pääsin ammattikouluun hitsaajalinjalle. Ja mä muistan ensimmäisenä päivänä, kun opettaja kysyi, että onko täällä joitakin, jotka on kokeillut hitsata, joilla on kokemusta, niin ei mitään epäilyksiä, eikä täällä on yksi, joka on hitsain. Niin vähän tällaista meininkiä, kun lähdin tälle tielle. Mutta nyt vuosikymmenten jälkeen, kun Jumalan työpöydällä ollut, voi valtava mikä sananpaikka. Tule Harri, kaikki on valmiina. Mä oon ymmärtänyt sen, että ajattelkaa mikä tilanne, jos ei olisikaan kaikki valmiina. Jotain jäisi minun varaani. Voi kuvitella, kun ei ole vasta ollut kuin luuloja minulla siitä, että minun varaa on jäänyt jotain, niin mitä sydänvärinöitä se saa aikaan. Kun saatana tulee joskus sanoa, että onko Jumala todella sanonut, niin mitä sitten, jos minun pitäisi tai meidän pitäisikin tehdä jotain tämän pelastuksemme eteen. Mutta kiitos Jumalalle, veli ja sisko, kaikki on tehty valmiiksi. Mä muistan Erikssonin Timon kanssa, meillä oli aikanaan se firma ja me saatiin tuommoinen lyhyempi komennus tuonne Pietasaaren paperitehtaan sinne alueelle, ja olisiko ollut, että viikonpäivät siellä oltiin. Siihen aikaan siellä rakennettiin, se oli siihen aikaan, en tiedä onko vieläkin, maailman suurin sellukattila valmistui tuonne Suomannin aidan sisäpuolelle. Ja kerran Timon kanssa tultiin kahvilta, niin päätettiin, että ajetaan hissillä sinne ylös ja tullaan portaita ja katsotaan, että minkälainen rakennelma se oikein on. Muistaakseni 15 kerrosta mentiin hissille ja sitten muutama kerros portaita, ja sieltä lähdettiin tuleen ja käytiin aina eri kerroksissa katsoa sitä, että mitä ihminen osaa tehdä, mikä valtava tietotaito. Hississä oli välillä virolaisia, saksalaisia, englantia puhuvia, suomalaisia, mitä erilaisempia työkaluja, ja ihmettelimme sitä. Mä muistan sitten, kun siellä eräs mestari tuli vastaan, niin mä hänelle sanoin, että mä oon uskovainen mies ja uskon, että Jumala on luonut ihmisen. Mutta jotkut sanoo, että simpanssissa tulee, että mitä arvelet, milloin apinat tällaisia rupeaa rakentaa oikein viimeisentä. Otti Marlboro-askin ja pani palaa ja mitään kahtovaa, että mikähän tämä mies onkin. Siis aivan käsittämätön oli se rakennelma, mitä oli saatu. Sillä oli niitä venttiileitä joka puolella ja se oli jotain aivan käsittämätöntä. Täällä on vielä maininta sitten siitä. Sitä rakennettiin 2 vuotta ja lähes 1000 miestä rakensi sitä kattilaa. Ja täällä sanotaan näin, että Öhmannin mukaan käynnistymisvaihe on projektin kriittisin vaihe. Sellutuotantolinjat on kytketty irti vanhoista talteenottolaitoksesta. Ja jos uusi järjestelmä ei toimi kaavailujen mukaan, tuotanto kärsii laajasti. Testauksia on tehty paljon, mutta yllätyksiä voi silti aina tulla. Yksistään sähköpiirejä käynnistyksessä kytketään 1500
ja automaattipiirejä kytketään käynnistyksen yhteydessä 4000 kappaletta. Niiden on kaikkien toimittava oikein. Ajatelkaa sitten, kun se on valmis, niin joku suuri tehtaan johtaja tulee takki päällä, valkoinen kypärä, suojalasi päällä ja astuu korokkeelle ja painaa nappia ja sellun tuotanto lähtee käyntiin. Ja on käynyt vuosikausia. Käytän tätä sen takia, että siirrymme Jumalan ihmeelliseen luomistyöhön ja katsotaan täältä, mitä hebrealaiskirjeen luvussa 4 sanotaan. Te muistatte sellaisen sananparren, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Täällä sanotaan näin. Hebrealaiskirje 4 ja sieltä jae 3. Hänen tekonsa olivat valmiina maailman perustamisesta asti. Ja efesolaiskirje sanoo tuosta samasta aiheesta täällä näin. Efesolaiskirje 1 ja 4. Niin kuin hän ennen maailman perustamista oli hänessä valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänen edessään rakkaudessa. Eli nyt puhutaan ajasta jo ennen maailman luomista, niin Jumala sanoo, että hänessä, Kristuksessa, Jumala oli silloin jo valinnut meidät olemaan pyhät ja nuhteettomat hänessä. Eli veli ja sisko, sinä, jolla on kysymyksiä kasapäin, ahdistusta sielussasi ja pimeyttä kilvoituksessa, jos tuo sellutehdas, jonka ihmiset tekivät, josta Raamattu tosin sanoo, että Jumala teki heistä lähes jumalolentoja. Jos ihmisen aikaansaannos ja teot niin hienosti lähti toimiin ja toimii, niin jos Jumala jotain suunnittaa, ystävät, niin meidän ei tarvitse epäillä, etteikö se toimi meidän elämässä. Ja ei vaan, että jotakin osa-alueita Jumala on hienosti tehnyt meidän pelastuksessamme, vaan kaikki, mitä liittyy meidän taivaaseen pääsemiseen tällä matkalla. Jumala on suunnitellut niin, että niissä ei löydy mitään hiirenpesiä. Kiitos Jumalalle. Tällä en tarkoita sitä, etteikö välillä olisi pimeitä jaksoja ja epäilyksiä. Tuo armopiiri, jonka olen saanut sydämelle, tavallaan voi kiteyttää siihen Raamatun paikkaan. Että te sillä lohdutuksella, jolla Jumala on teitä lohduttanut, lohduttaisitte niitä, jotka kaikkinaisissa ahdistuksissa ovat. Me tiedämme, miten Job kyseli Jumalalta, että oletko sinä unhoittanut olla laupias. Psalmisti sanoo, onko sinun armosi ainiaksi kadonnut. Jesaja sanoo siellä, että minun oikeuteni on joutunut pois minun Jumalani huomasta. Näitä kysymyksiä tulee, mutta ajattelin kotona, että uskallanko edes sanoa, mutta nyt minä kumminkin rohkenen sanoa. En missään tapauksessa vertaa itseäni Joosefiin, älkää ymmärtäkö väärin. Mutta jotain samaa minä koen, että Jumala on näitä pimeitä polkuja vienyt minua sen tähden, että minä voisin lohduttaa niitä, jotka minun jäljessäni tulee, ja vakuuttaa sinulle, että on joku tässä maailmassa, joka kestää, ja se on tämä Jumalan armo. Ja tällä Raamattotunnilla haluan tuoda sinulle jotain siitä, miten valtavalla tavalla Jumala on ottanut huomioon meidän lankeemuksemme ja haluaa meidät viedä taivaaseen. Ja niin kuin tiedämme, vanhassa testamentissa löytyy meille valtavaa vertaistukea tälle matkalle, jota me nyt teemme kohti taivasta. Kun Jumala aikanaan kutsui Israelin Egyptistä, niin katsotaan sieltä joitakin paikkoja. Toinen Mooseksen kirja, sieltä luvusta 1, mä luen joitakin jakeita eteenpäin. Niin Egyptiin tuli uusi kuningas, joka ei Joosefissa mitään tiennyt.
Tämä sanoi kansallensa, katso, israelilaisten kansa on suurempi ja väkevämpi kuin me. Tulkaa, menetelkäämme siis viisaasti heitä kohtaan. Niin heille asetettiin työnjohtajia rasittamaan heitä raskaalla työllä, ja heidän täytyi rakentaa Faaraolle varastokaupungit Piitom ja Ramses. Mutta kuta enemmän kansaa rasitettiin, sitä enemmän se lisääntyi ja sitä enemmän se levisi, niin että israelaisia ruvettiin pelkäämään. Niin egyptiläiset pitivät israelilaisia orjan työssä väkivalloin ja katkeroittivat heidän elämänsä kovalla laasti- ja tiilityöllä ja kaikenlaisella työllä ulkona kedolla, kaikenlaisella työllä, jota he teettivät heillä väkivalloin. Kyllähän tämä niin hyvin sopii tämän päivän ihmisiin, että tämä kansa siellä oli tosi ahtaalla orjan työssä. Joku aika sitten tapasin yhden lapsuus-nuoruuskaverin sieltä moottoripyöräajoilta. Emme ole kovin monta kertaa tavanneet sen jälkeen, kun mä tulin uskoon, mutta siinä olimme useamman päivän saman työpöydän äärellä ja keskusteltiin, niin mä hämmästyin siitä, että miten valtava määrä meidän vanhoja ystäviä, kavereita, miten heidän elämänsä on mennyt täysin pois raiteiltaan. Monet ovat jo kuolleet, kokeneet ennenaikaisen kuoleman aineisiin, alkoholiin. Monet ovat eronneet, elävät tosi surkeissa olosuhteissa. Niin mä ajattelin näin, että jos joku sanoo, että tämä elämä on huvimatka, niin hän ei tiedä elämästä mitään. Tämä elämä on taistelutanne. Mutta kiitos Jumalalle. Tässäkin, vaikka he kokivat näin kovaa ahdistusta ja vaikeutta, eikä siinä kaikki, täällä vielä sanotaan näin, ja Faarao antoi sinä päivänä käskyn kansan työnteettäjille ja päällysmiehille sanoen, älkää enää antako kansalle olkia tiilien tekemistä varten niin kuin ennen. He menkööt itse ja kootkoot itselleen oljet. Pankaa kuitenkin heidän tehtäväkseen sama tiilimäärä, jonka he ennenkin ovat tehneet. Siitä mitään vähentämättä, sillä he ovat laiskoja. Sen tähden he huutavat, menkäämme uhraamaan Jumalallamme. Pankoon miehille raskasta työtä, että heidän olisi sitä siinä tekemistä ja etteivät he kuuntelisi näitä valhepuheita. Näin sanoo Faarao, minä en anna teille enää olkia, menkää itse ja hankkikaa itsellenne olkia, mistä vain löydätte, mutta työstänne ei vähennetä mitään. Ja israelaisten päämiehen, joten Faaraon työntekijät olivat heille asettaneet piestiin ja heille sanottiin, miksi ette ole eilen ettekä tänään suorittaneet tähän asti sitä määräänne tiilien teossa? Niin israelaisten päällysmiehet menivät ja valittivat Faaraolle sanoen, minkä tähden teet näin palvelijoillesi? Olkia palvelijoillesi ei enää anneta, mutta kuitenkin sanotaan meille, tehkää tiilet ja katso palvelijoitasi piestään, vaikka vika on sinun oman väkeesi. Todella lohduton tilanne oli siellä Jumalan omaisuus kansalle. Mutta kiitos Jumalalle. Siinä oli sen hetkinen tilanne kuvaus heiltä, mutta kuunnellaan mitä tämä Jumala sanoo. Mitä Jumala ajattelee tästä tilanteesta? Mitä Jumala ajattelee meistä, tämän päivän ihmisistä? Ja Mooses kaitsi appensa Jetron Midianin papin lampaita, ja kun hän kerran ajoi lampaita erämaan tuolle puolelle, tuli hän Jumalan vuoren Horebin juurelle. Silloin Herran enkeli ilmestyi hänelle tulen liekissä keskelle orjantappura pensasta, ja hän näki, että pensas paloi ilmi tulessa, mutta pensas ei kuitenkaan kulunut. Niin Mooses sanoi, minä käyn tuonne ja katson tuota suurta näkyä, miksi pensas ei pala poroksi. Kun Herra näki hänen tulevan katsomaan, huusi hän Jumala hänelle pensaasta ja sanoi, Mooses, Mooses, hän vastasi, tässä olen. Hän sanoi, älä tule tänne, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Ja hän sanoi vielä, minä olen sinun isäsi Jumala, Abrahamin Jumala ja Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala.
ja Mooses peitti kasvonsa, sillä hän pelkäsi katsoa Jumalaa. Ja Herra sanoi hänelle, minä olen nähnyt kansani kurjuuden Egyptissä ja kuullut heidän huutonsa sortajansa tähden, ja minä tiedän heidän tuskansa. Sen tähden minä olen astunut alas vapauttamaan heidät egyptiläisten käsistä ja johdattamaan heidät siihen maahan, hyvään ja tilavaan maahan, maahan, joka vuotaa mettä ja maitoa, sinne, missä kananilaiset, heettiläiset ja amorilaiset, perissiläiset ja hiviläiset ja jebusilaiset asuvat. Ja nyt on israelilaisten huuto tullut minun kuuluviini, ja minä olen myös nähnyt sen sorron, joita egyptiläiset heitä sortavat. Niin menen nyt, minä lähetän sinut Faaraon tykö, ja vie minun kansani israelilaiset pois Egyptistä. Ajattelin, Jumala puhui Moosekselle, mitä hän nyt aikoo tehdä. Jumala sanoi, että tee näin, ja nyt minä vien minun kansani pois. Piste. No, kun Mooses meni Faaraon eteen, niin te kuulitteko, mä luin, että ei muuta kuin enemmän työtä, ettei niillä ole aikaa kuunnella näitä valhepuheita. Ajatelkaa, miten Jumalan sana voidaan polkea lokaan. Jumalan puheet, ne on niitä valhepuheita. Onko jotain tuttua tässä? Varmaan jonkun mieleen jo nousee, että onko Jumala todella sanonut. Israelilaisissa sanottiin, kun he menivät sitten heidän luokse, niin se sanotaan, että he eivät kuulleet, mitä Mooses heille puhui tuskastumisensa tähden. Kun mä luin tätä, niin mä ajattelin, että ajattelen, Raamattu sanoo siellä kylväjä vertauksessa, että erään siemenen kasvu tyrehtyi kaikkinaisiin huoliin, mitä ihmisillä on. Sen takia Raamattu ja Jeesus sanoi, että älkää mistään murehtiko. Murehtiminen ja huolet estää kasvua. Ajatelkaa, mikä ilo sanoma oli Mooseksella. Jumala on ilmoittanut, että nyt teidän orjuuden aika päättyy ja teidät viedään siihen maahan, joka vuotaa mettä ja maitoa, mutta he eivät kuulleet hänen puhettaan tuskastumisensa tähden. Ystävät, tänäkin päivänä meidän täytyy olla tarkkana ja huokailla Herran puolen, että Jumala antaisi meille silmävoidetta ja avaisi meidän sydämemme korvat ja silmät kuulemaan, mitä Jumala meille puhuu. Tänään Jumalalla on hyviä uutisia meille. Ja niin kuin tiedämme, Jumala toteuttaa sanansa. Täällä sanotaan näin, toinen Mooses 6:1-8. Mutta Herra vastasi Moosekselle, nyt saat nähdä, mitä minä Faaraolle teen, sillä väkevän käden pakottamana hän on päästävä heidät, ja väkevän käden pakottamana hän on ajava heidät maastaan. Siis koko ajan Jumalalla oli selvä näky, mitä nyt tehdään ja millä tavoin vapautetaan. Vaikka vastustusta oli paljon, jopa israelaiset, heidän oli vaikea uskoa, saatika Faarao, hän piti valhepuheen, että lopettakaa tämmöinen, ei muuta kuin enemmän työtä ja lujemmin kahleilla kiinni orjat tähän maahan. Mutta Jumala ei niistä välittänyt, Jumala vaan sanoi, että nyt sinä näet, miten minä lähden heitä viemään. Ja Jumalan sellukattila, kun rakennetaan, niin se varmaan sitten toimii, jos voin käyttää tällaista kieltä. Ja me tiedämme, miten Jumala alkoi tekemään työtä. Mooses ja Aaron meni uudelleen ja uudelleen Faaraon eteen. Välillä tuli sammakoita, välillä tuli paarmoja, kaikki oli Jumalan suunnitelmissa. Ja ystävät, joskus sanotaan, että sitten minä annoin elämäni Jeesukselle, ja kyllähän se näin onkin, että me annamme. Mutta tässä Jumalan pelastussuunnitelmissa se, kun me sanomme, tässä on minun elämäni, se on todella pieni osa sitä, mitä Jumala on tehnyt ennen sitä ja tekee sen jälkeen.
Ja tässä täytyy olla tarkkana, koska se on meidän konkreettinen työmme, kun me sanomme, Herra, tässä on minun syntinen elämä, pelasta. Ja tästä me voimme joskus matkan varrella sitten tehdä, niin kuin sanotaan, kärpäsestä härkänen. Me pidämme sitä niin valtavana, tätä meidän osuuttamme, joka todellisuudessa on todella pieni siihen, mitä Jumala on tehnyt ja tekee. Sanotaan näin, että pitää olla tarkkana, ettei mene vellit ja puurot sekaisin. Mutta eihän sieltä olisi itse päässyt, jos ei Jumala tullut ja vapauttanut, niin Faaraon kädestä ei olisi lähdetty minnekään. Mutta Jumala lähetti milloin paarmoja, milloin pimeyttä, milloin vesi muuttui vereksi. Ja minä ajattelin näin, jos käytän vähän ironiaa, mitä meidän pelastukseemme tulee, tai heidän pelastukseen. Kun tuli ne paarmat, jotka peitti koko maan sinne ja alkoi tuskatuttaa Faaraota, no, oishan mekin voitu tehdä jotain vastaavaa. Mä muistan, oliko Tiina vai Elisa pieniä, niin siihen aikaan oli tämmöinen Maija Mehiläinen, oli silloin in. Aina lapsilla on eri aikakausilla jotakin juttuja. Mä muistan, kun yksi saarnamies sanoi, että kun hän meni peittelemään poikaa iltarukouksen, että isi mua pelottaa, että mitä hän pelkää, parpapapaa. Mä pelkään parpapapaa. Silloin oli parpapapa, te muistatte, se venyi joka suuntaan. Mutta tytöt oli pieni, oli Maija Mehiläinen, semmoinen niin kuin pieni rahapussi avattiin ja siinä oli siivet ja sieltä tuli Mehiläinen. Ja bisnesmiehethän tietää kaikki, kohta oli paikallisten näiden tavaratalojen puutarhan myymälössä semmoisia pieniä tikkuja, jonka päässä oli Maija Mehiläinen. Oishan me voitu mennä sinne Faaraon puutarhaan ja panna sinne niitä Maija Mehiläisiä niin paljon, että Faaraa, että ei, tästä ei tule kyllä mitään. Tämän haluan kertoa sen takia, että me ymmärrämme, että ilman Jeesusta me ei voida mitään tehdä. Kaikki on hänen varassaan. Ja kiitos Jumalalle, että ne on hänen varassaan. Mutta Jumala teki työtänsä ja hän on tehnyt meidänkin elämässä tätä työtä ja eräänä päivänä me olemme tulleet tälle tielle. Ja niin kuin Raamattu sanoo, antakaa pelastaa itsemme. Me olemme antaneet Jeesuksen pelastaa meidät. Kiitos Jumalalle. No vielä tästä Mooseksesta sen verran haluan sanoa, että kun me lähdemme tälle tielle, niin monta kertaa meille tulee eteen se, että kun mä olen niin kova yrittämään itse ja mä yritän itse ja tässä on niin paljon mun omaa yrittämistä ja tämmöistä tuskailua. Mä sanoisin näin, että tälle tielle kukaan ei synny vapaana siitä, etteikö yrittäisi itse. Ja Mooses on meille yksi voimakas esimerkki. Kuka muu? Raamattu sanoi, että Mooses oli yksi nöyrempiä ihmisiä, mitä maan päällä kantoi. Niin ajatelkaa, miten Mooseskin sortui yrittämään itse. Te muistatte, mä oon joskus puhunut, kunnes se eroittaa hengen ja sielun. Jumala tekee työtä ja ahjon tuli puhdistaa epäpuhtauksia. Mutta te muistatte, kun Jumala oli, Mooses oli saanut sydämelle, että miten hänen veljiä sorretaan siellä, että hän haluaa vapauttaa. Ja niin hän oman käden kautta alkoi tekemään tuota työtä, joka epäonnistui totaalisesti. Eikä Mooses ainoa ole, joka yrittää itse. Jos nyt ajatellaan Abrahamia, kyllähän meidän uskomme isä Abraham, todella jos joku yritti itse, niin Abraham. Ja onhan Raamattu täynnä kertomuksia, mutta Jumala tekee työtänsä. Ja niin Jumala Mooseksinkin kohdalla teki työtänsä ja me tiedämme, miten Mooseksen elämä johtui sinne. Ja eräänä päivänä, kun aika oli täyttynyt, Jumala näki, että nyt Mooses on valmis. Tuo astia on valmis kantamaan suunnattoman suurta aarretta. Sen takia sinulle, joka kamppailet, että kun olet niin kovaa koittamaan itse, Jumala on suunnitellut tämänkin todella hienosti. Hän alkaa eroittamaan, mikä on meistä itsestämme ja mikä on Jumalasta. Saat huoletta jättää nämä asiat hänen haltuunsa, joka tuntee ihmissydämen. Psalmisti sanoo, erhetykset, kuka tuntee, kuka tietää.
Herra tietää. Kiitos Jumalalle. Toinen Mooses 13. Täällä sanotaan näin. Ja Mooses sanoi kansalle, muistakaa tämä päivä, jona te lähditte Egyptistä orjuuden pesästä, sillä Herra vei teidät sieltä pois väkevällä kädellä. Sen tähden älköön mitään hapanta syökö. Tänä päivänä Haip-kuussa te lähditte, ja kun Herra vie sinut kanaanilaisten, heettiläisten, amorilaisten, hiviläisten, jebusilaisten maahan, jonka hän sinun isillesi vannotulla valalla on luvannut antaa, siihen maahan, joka vuotaa maitoa ja mettä, niin vietä tämä Jumalan palvelus tässä kuussa. Ei mitään epäilyksiä edelleenkään siitä, etteikö lähdetä. Kaikki suunnitellaan etukäteen, mitä sitten tehdään siinä vaiheessa ja siinä vaiheessa. Ja tällä haluan rohkaista sinua, veli ja sisko, joka tänään et näe huomista päivää pitemmälle, luota siihen, että Jumala vie tätä sinun pelastussuunnitelmaa eteenpäin. Tämä on Jumalan työ ja Jumala, onneksi tämä on hänen työnsä. Ja edelleen täällä sanotaan näin, että ja he lähtivät liikkeelle Sukkotista ja leiriytyivät Eetimiin erämaan reunaan. Ja Herra kulki heidän edellänsä päivällä pilvenpatsaassa johdattaaksensa heitä tietä myöten ja yöllä tulenpatsaassa valaisteksensa heidän kulkuansa niin, että he voivat vaeltaa sekä päivällä että yöllä. Ja pilvenpatsas ei poistunut päivällä eikä tulenpatsas yöllä kansan edestä. Taas käyttäen analogiaa, niin kyllä tämä Jumalan sellukattila hienosti toimii. Nyt oltiin jo matkalla ja siellä oli tulenpatsas ja valonhohde ja koko ajan Jumala oli mukana. Mutta tuo lauli, jonka pyysin saarna lauluksi, kun tämä raamattu tunti alkoi minulle aukeamaan, niin tuo laulu nousi sieltä. Eikä niinkään tuo voittohon, vaan se viimeisen säkeisten alku, kun sanotaan, uskon koetus myös kestä ankarin. Mä oon monesti miettinyt, mikä on sitten se ankarin uskon koetus, joka meidän täytyy kestää. Enkä tiedä sitä vieläkään varmuudella, mutta jotain. Toinen Mooseksen kirja, luku 14. Mä luen siitä joitakin jakeita. Herra puhui Moosekselle sanoen, sano israelilaisille, että he kääntyvät takaisin ja leiriytyvät Piharotin kohdalle Migdolin ja meren välille. Leiriytykää vastapäätä Baal-Sefonia meren rannalle. Ja Faaraon on ajatteleva, että israelilaiset ovat eksyneet maassa ja että erämaa on heidät saartanut. Ja minä paadutan Faaraon sydämen niin, että hän ajaa heitä takaan, mutta minä näytän kunniani tuhoamalla Faaraon ja koko hänen sotajoukkonsa. Ja niin egyptiläiset tulevat tietämään, että minä olen Herra, ja he tekivät niin. En lue pitempää, tämä on tuttu kertomus teille, miten Faarao tulee katuma päälle. Ja oliko se nyt, että 600 valtavat sotavaunut hän valjastaa parhaimmilla sotamiehillä ja syvässä katumuksessa, että hän päätti hyökätä Israelin kimppuun. Ja Israel oli leiriytynä semmoiseen paikkaan, että mitään pakenemisen mahdollisuuksia ei ollut. En tiedä, onko tässä salissa minun lisäksi sellaisia veljiä ja sisaria, jotka elämässä, omassa elämässänne olette kokeneet jotain tällaista samanlaista. Tuntuu, että tie on täysin ummessa, ei ole mahdollisuutta kääntyä oikealle eikä vasemmalle eikä edes taaksepäin. Täydellinen umpikujatilanne. Ja ajatelkaa, Israel oli siellä ja Jumala oli ilmoittanut, että minä vien teidät siihen maahan. Mutta nyt tuo Jumalan sana alkoi hämärtymään heille ja tuo pelko alkoi valtaa niin kuin Pietari aikana siellä Aalkossa. Ja he alkoivat sanomaan Moosekselle, minkä tähden toit meidät pois Egyptistä kuolemaan tänne erämaahan.
Ja tällä matkalla meille tulee tilanteita, jolloin voimakas epäilys alkaa kalvamaan meidän sydäntä ja meistä tuntuu ja me kyselemme, Herra, missä sinä olet? Mä sanoisin näin, että Israelin kansa kohdalla, oliko tämä nyt se uskon koetus myös kestä ankarin? En ole vakuuttunut, että kova oli heillä tilanne. Mutta Jumala, joka on kaikkien suunnittelijoiden luoja, hän on tehnyt kaikki insinöörienkin aivot, jotka tekevät hämmästyttäviä luomuksia. Saatika muut taitavat ihmiset, mitä maailma päällään kantaa. Jumala oli suunnitellut heille vapauden tästä tilanteesta. Eikä varmaan heidän päähänsä pälkähdyt millä lailla. Mäkin muistan nuorena uskovina, kun oli joku tilanne, niin mä annoin Jumalalle vaihtoehtoja, kun mä rukoilin, että millä tavoin Jumala nyt tämän tilanteen hoitaa. Mutta tänä päivänä en enää anna vaihtoehtoja. Mä enimmäkseen kiittelen Jeesusta siitä, että hän tietää, miten tästä taas mennään eteenpäin. Kiitos Jumalalle. Ja niin me tiedämme, että Israel kulki kuivaa myöten. Jumalan suunnitelma piti heidän elämässä. En jää tähän sen enempää aikaa tähän tapaukseen, vaan siirrymme vielä tänne Uuden testamentin puolelle. Ja katsomme tarkemmin nyt meidän kilvoitustamme. Roomalaiskirje. Vielä sen verran voisin sanoa, että 5. Mooseksen kirja 1.27 sanotaan, että kansa tuskaili teltoissansa ja sanoi, Jumala on vihastunut meihin, sen tähden hän toi meidät tänne erämaahan kuolemaan. Niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi. Eihän tähän sovi millään nyt toinen ilmoitus, että varmaan Jumala on vihastunut minuun. Mäkin muistan uskoelämässä, mä luulin, että tämä Herran tielle lähtee, tässä on joku koeaika. Jumala katselee, miten se menee ja sitten. Tänä päivänä mä ymmärrän, ei ole mitään koeaikaa. Jumala tekee työtänsä ja vie sen päätökseen. Kiitos Jumalalle. Ja armoa riittää, kiitos Herralle. Luukas 2 ja 6 ja 11 on meille tuttu kertomus näin joulualla. Siellä oli paimenet kedolla ja yhtäkkiä enkelit ilmestyi sinne. Minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Koskettaa Kokkolassakin kaikkia ihmisiä. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja. Ihminen on silloin jo aika pitkällä tällä tiellä, kun hän tajuaa sen, että tässä maailmassa me ei tarvitse mitään niin paljon kuin vapahtajaa. Ja ajatelkaa, meille on syntynyt vapahtaja, kiitos Jumalalle. Eikä me tarvitse vapahtajaa ainoastaan tuossa tai tässä joku pieni korjausliike tai jotain. Mitä kauemmin me olemme tällä tiellä, me ymmärrämme, me emme virstan väliä pääse ilman vapahtajaa. Ja kiitos Jumalalle, hän on luvannut kulkea meidän kanssamme joka päivä maailman loppuun saakka. Jes! Pikkusen siisti homma. Valtava ilmoitus. Ja vielä valtavampaa, kun saat kokea sen pyhässä hengessä aika ajoittain Jumala, niin kuin Abraham, hän kulkee levähdyspaikassa toiseen. Jumala jotenkin antaa sen tällä sisikunnan hengen kautta oikein jysähtää niin, että saa iloita siitä. Me tulemme uskoon ja niin kuin siellä aviorikoksesta kiinniotettu nainen, kuka tuomitsee? Ei kukaan tuominut, kaikki lähti pois. Jeesus sanoi, mene, en minäkään sinua tuomitse, älä tästä edes enää syntiä tee. Oli kiva lähteä kevyellä mielellä, sama minä kun tuli uskoon, oli kiva matkata. En halua tehdä syntiä, mä haluan olla kiitollinen ja kunnioittaa Jumalaa, mutta sitten... Sitten kun Jumala alkaa viemään työtä eteenpäin, siellä roomalaiskirjeen 6. luvussa, jossa on tuo valtava objektiivinen ilmoitus siitä, siellä puhutaan hienolla tavalla, katsotaanpa täältä,
valtavaa ilmoitusta. Niin olemme siis yhdessä hänen kanssaan haudatut kasteen kautta kuolemaan, että niin kuin Kristus herätettiin kuolleista isän kirkkauden kautta, samoin pitää meidänkin uudessa elämässä vaeltava. Sillä jos olemme hänen kanssaan yhteen kasvaneita yhtäläisessä kuolemassa, niin olemme samoin myös yhtäläisessä ylösnousemassa. Me tiedämme sen, että meidän vanha ihmisemme on hänen kanssaan ristiinnaulittu, että synnin ruumis kukistettaisiin ja ette enää syntiä palvelisi. Sillä joka on kuollut, se on vanhurskautunut pois synnistä. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita, nyt olette tulleet sydämestänne kuuliaisiksi sille opin muodolle, jonka johtoon olette annetut. Ja että te synnistä vapautettuna olette tulleet vanhurskauden palvelijoiksi ja niin edelleen. Valtava ilmoitus siitä, miten kaikki muuttuu yhdessä hetkessä. Sitten käännetään lukuun 7. Tässä on subjektiivinen kuvaus kilvoittelijasta. Paavalin kirje roomalaisille. Joku on sanonut, että Paavalin kirje roomalaisille on mestauspölkky kaikelle sielulliselle hengellisyydelle. Ja kun mä luin tuon kirjan, että onpa terävä kynä ollut tuolla miehellä, koska olin elänyt sitä todeksi, kun täällä sanotaan näin. Sillä me tiedämme, että laki on hengellinen, mutta minä olen lihallinen, myyty synnin alaisuuteen. Sillä minä en tunne omakseni sitä, mitä teen. Sillä minä en toteuta sitä, mitä tahdon, vaan mitä vihaan, sitä minä teen. Sillä minä tiedän, että ei minussa, minun lihassa asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta ei voimaa toteuttamiseen, sillä sitä hyvää, mitä minä tahdon, minä en tee, vaan sitä pahaa, mitä en tahdon, minä teen. Niin huomaan siis itsessäni, minä, joka tahdon hyvää tehdä sen lain, että paha riippuu minussa kiinni. Mutta jäsenissäni minä näen toisen lain, joka sotii minun mieleni lakia vastaan ja pitää minut vangittuna synnin laissa, joka jäsenissäni on. Minä viheliäinen ihminen, kuka vapauttaa minut tästä kuoleman ruumiista. Kun mä luin tätä, niin mulle tuli mieleen Israelin kansa siellä Punaisen meren edessä. En tiedä, kuinka moni täällä elää tätä todeksi tänä päivänä tällä hetkellä. Minä viheliäinen ihminen. Te muistatte, Jeesus sanoo, minä olen ovi. Jos joku minun kautta menee sisälle, hän pelastuu. Mutta jos joku yrittää nousta sinne muualta, hän on varas ja ryöväri. Tämä paikka alkoi elää minulle erikoisella tavalla, nimenomaan liittyen tähän. Ystävät, tämä ei ollut ainoastaan Paavalin tie, vaan tämä on jokaisen Herran oman tie. Jossain vaiheessa hän tulee siihen tilanteeseen, että hän huomaa, vaikka olisi kuinka rautainen tahto, vaikka olisi kuinka pitkät aamurukoushetket, vaikka säännöllisesti olisit vuosia lukenut Raamattua ja edennyt siitä eteenpäin, sinä huomaat, että sinulla on halu tehdä hyvää, mutta sinulla ei ole voimaa tehdä hyvää. Päinvastoin, vaikka Jeesus sanoo, mene äläkä tästä edes enää syntiä tee, sinä löydät itsesi tekemästä pahaa jollakin muodoin. Ja kun tämä aikansa jäytää meissä, me tulemme siihen tulokseen ja me parkaisemme niin kuin Paavali, minä viheliäinen ihminen, kuka voi tästä pelastaa? Jos joku menee muualta, mitä se tarkoittaa? Niitä on niitä muualta menijöitä. Katsotaanpa Luukas 18 ja sieltä 9-14. Niin hän puhui vielä muutamille, jotka luottivat itseensä, luulen olevansa vanhurskaita ja ylenkatsoivat muita tämän vertauksen. Kaksi miestä meni ylös pyhäkköön rukoilemaan, toinen fariseus ja toinen publikaani. Fariseus seisoi, rukoili itsekseen näin, Jumalani, minä kiitän sinua, että minä olen niin kuin muut ihmiset, riistäjät, väärämieliset, huorintekijät, enkä myöskään niin kuin tuo publikaani. Minä paastoan kahdesti viikossa, minä annan kymmenykset kaikista tuloistani,
mutta publikaani seisoi taampana eikä tahtonut nostaa silmiään taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Minä sanon teille, tämä meni kotiin vanhuskaampana kuin se toinen, jokainen, joka itsensä ylentää niin edelleen. Tässä oli yksi esimerkki siitä, että oli noussut lammastarhaan muualta kuin ovesta. Paavali jatkaa tuossa sen, kun hän sanoi, minä viheleän ihminen lopuksi. Hän, kiitos Jumalalle, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta tämä vaikea ongelma hoituu. Jumala on suunnitellut sen homman loppuun saakka ja se hoituu Jeesuksen Kristuksen kautta. Mutta tämä mies oli noussut muualta. Ei hän ollut tätä kipuilua, hän päinvastoin rintarottingilla. Minä en ole niin kuin muut ihmiset. Ei minulla ole tällaisia ongelmia. Ystävät, portti on ahdas ja tiekaita. Vanhurskauteen ja lepoon ja Jumalan yhteyteen ei ole muuta tietä kuin tämä roomalaiskirjeen 7. luku. Toisilla se jauhaa kauemmin, toisilla vähemmän aikaa, mutta se on se tie, josta me mennään läpi. Olihan tuhlaajapojan vanhin velikin noussut muualta. Näitä kaikkea olen noudattanut, etkä ole vohlaakaan antanut. Kerran tuli eräs hallitusmies Jeesuksen luokse, mitä minun pitää tekemään, että minä iankaikkisen elämän perin. Jeesus sanoi hänelle vain 5 käskyä. Niin ajatelkaa, silmää räpäyttämättä tuo mies sanoi, näitä kaikkia olen noudattanut nuoruudestani asti. Mä uskon, että tässä salissa on sen verran pitkään väki kilvoitellut, että täällä jos Jeesus sinulle olisi esittänyt tällaisen, niin kovin moni ei nousisi ylös henkseleitä paukutta, että pikkusen on lähtenyt kilvoitusplaaniin. Ei ole näillä alueilla paljon ollut vaikeuksia. Ystävät, me mennään tästä ahtaasta portista, me syvemmin alamme ymmärtämään, mitä tarkoittaa, kun me olemme tyynnikelvottomaksi käyneet. Te muistatte ensimmäinen käsky, sillä sanottiin, rakasta Herraa sinun Jumalaa kaikesta sydämestä, kaikesta mielestä, kaikesta sielusta, kaikesta voimasta. Ei siinä kovin paljon enää jää muille. Meidän ei pidä ymmärtää väärin. Tämän jälkeen me voimme rakastaa lähimmäistä niin kuin itseämme. Mutta tämä on kasvun tie. Lopuksi haluan kertoa siitä, kun joku aika sitten Jumala alkoi puhumaan minulle siitä, että mitä tarkoittaa tämä, että meidän tulee Jumalaa rakastaa yli kaiken. Joku aika sitten puhuin täällä Pietarista ja kun Jeesus oli jonkun aikaa vaeltanut, hän kysyi, kenenkä ihmiset sanovat minun olevan. Yksi sanoo sitä, toinen toista. No kenenkä te sanotte? Te muistatte Pietarin vastaus natsahti ihan kohdalle. Täyskymppi. Jeesus antoi valtavan tunnustuksen. Tätä ei ole liha ja veri ilmoittanut. Mä luin Raamattuna ja huomasin, että ei Pietari ainut. Kun Jeesusta naulittiin ristiin, yksi hallitusmiehistä sanoi, totisesti tämä oli Jumalan poika. Toisessa kohdassa, kun Jeesus paransi sokean, sanoi, että ei kukaan, jonka kanssa Jumala on, voi tehdä tällaisia tekoja. Monet ihmiset antoivat oikean tunnustuksen, oikean vastauksen. Mutta se on vasta alkua, ystävät. Te muistatte sitten, Jeesus jonkun ajan päästä ei enää piertää tätä kysynyt. Että kenenkä sinä sanot minun olevan, vaan hän meni Pietarin luoksi ja kysyi, Pietari, rakastatko sinä minua? Kyllä mä kokemuksesta tiedän, että jos yhden kerran Jeesus kysyy, niin mä voin vastata, mutta ajatelkaa, kohta Jeesus kysyy uudestaan, Pietari. Pietari, rakastatko sinä minua? Ja kohta hän kysyy vielä 3. kerran. Ystävä, älä vastaa kovin nopeaa, kun Jeesus kysyy. Voit sanoa niin kuin Pietari, Herra, sinä tiedät kaikki. Mutta kiitos Jumalalle, Herra tekee työtä ja
Te tiedätte, Raamattu puhuu orjuudesta. Siellä sanotaan, joka syntiä tekee, on synnin orja. Mutta sitten puhutaan myös ihmisistä, jotka ovat Kristuksen orjia. Mitä se tarkoittaa? Te muistatte siellä vanhan liiton aikana, kun orja tuli taloon, tuli se vapautusvuosi ja orjat päästettiin vapaaksi. Mutta joissakin taloissa orja sanoi, että hän ei haluakaan lähteä, hän haluaa jäädä tähän taloon. Ja me ymmärrämme, että jotain hyvää siellä on tapahtunut, kun orja haluaa jäädä loppuelämäksi taloon. Ja talon isäntä sanoi, se kyllä käy, ja siihen kuului tämmöinen määrätty sitten rituaali, en tiedä, oliko se veriliitto. Semmoisen sanan olen kuullut. Mutta jos orja halusi jäädä taloon, niin hänet pantiin oven pihtipieltä vasten, ja talon isäntä naskalilla puhkasi hänen korvansa ja painoi sen naskalin siihen pihtipieleen. Ja te muistatte siellä tuo valtava sovituspäivä, niin tuo karitsan sovitusveri siveltiin siihen samaan pihtipieleen. Kun minä näen pihtipielessä veren, niin minä kuljen ohitse. Ja kun mä luin sitä, niin tuo tarkat ohjeet, miten tuo karitsa piti valmistaa, paistaa tulessa, jos sitten oli paljon naapurit mukaan. Mutta sitten sanottiin, että tuon pääsiäislampaan, tuon karitsan luita ei saa rikkoa. Kun mä luin eräänä päivänä tässä Jeesuksen ristiin olemisessa, siellä sanottiin, että kun sotamiehet tulivat, ne rikkoi ensin toisen ryömärin luut, sitten ne rikkoi toisen. Sitten ne katsoi, että Jeesus on jo kuollut eikä rikkoneet hänen luitansa. Ja siinä on alaviite. Tämä tapahtui sen takia, että kävisi kirjoitukset toteen. Hänen luita älköön rikkoko. Raamattu sanoo, että jos härkä ja kauristen veri puhdistaa lihan puhtauteen, kuinka paljon ennemmin Kristuksen veri. Ystävät, me olemme tällä tiellä, me kilvoittelemme ja tuskailemme, mutta jossakin vaiheessa me pääsemme ymmärtämään niin kuin se orja, joka jäi taloon. Tässä maailman kaikkeudessa ei ole mitään niin valtavaa kuin Jeesus. Ja me syvemmin annamme kaikki, mitä meillä on hänelle. Ja meidät otetaan niin kuin tuo orja ja pannaan tuohon pihtipieleen, jos ei ole karitsan verta, vaan siinä on niin kuin Johannes sanoi, katso Jumalan karitsa, joka ottaa pois maailman synnin. Meidät sinetöidään Jeesuksen sovintoveren kautta, naskali painetaan meidän korvastamme tuohon pihtipieleen, jossa on tuo valtava sovitusveri. Me saamme kokea ihmeellistä armon autuutta ja ymmärrämme, meidän ansioista ei ole tippaan kysymys, vaan tämä on kaikki sulaa Jumalan ihmeellistä armoa. Saatana yrittää sotkea matkalla koko ajan, riittääkö armo ja sinä olet semmoinen. Ja sinä olet todella vaikea, todella huono, mutta ystävät, loppukommentiksi jätän sinulle, että kaikissa hetkissä pyri luottamaan siihen, että Jeesus on suunnitellut. Tässä ei ole mitään aukkopaikkoja. Herra vie sinut perille saakka. Kiitetty olkoon Herra.